Tunge taas sähköä tällaiseen vehkeeseen. Nouseeko savu? Tääkin on tällaisesta paikasta kotossa. No. Meneekö se sitten? Täällä ei tapahdu mitään. Kuulu piip. Kysy nyt tuulijoita. Noin täytyy laittaa soittamaan tonne, niin on vähän noita sähköjohtoja. Se lähti käyntiin. Siis tää on olevinaan. Millä tää aukenee? Mistä tänne laitetaan kasetti tänne koneeseen? Häh? Mistä tää aukenee? Häh? Suotteko te nyt oikeasti ihmiset mulle tänne? Tyhmyyden. Miten tää? Onks tää nyt pelkästään jollain kaukosäätimen toimiva laite? Tossa on kyllä ihan selvästi joku. Neljä heidät. Olisiko tää puolinopeus vähän? Mistä tää aukee? Ihmiset. Mä oon nyt vähän tyhmä, hei. Näytäis vaan mitään muuta vaihtoehtoa olla, kuin jostain tästä aukenee. Eiks täällä oikeesti on nappulaa tälle asialle? Tästä tää niinku liikkuis, mutta... Tää on nyt oikeesti. Eihän tässä on nappuloita. Mitä tos lukee? Voiks ihminen olla näin tyhjä? Videokassetti rekorder. Mihin tässä tunnetaan kasetti? Tossa on kolo. Onks tää niinku jotenkin vaan nyt jumissa sitten tää mekanismi tässä? Mitä tää on tarkoitus niinku avata? Häh? Otetaan se auki vielä. Mulla on hirveä epäselvää, mitä tossa... Ah, tunnukee. Ehkä se ei oo. Mitä sen ihmeellisempää sitten. Siin lukee jotain ja... Ei me osata lukea. Tuli muuten rippeliä tästä, hei tota... Maita vasten tuntu, kun osu käsi tohon. Lähtisikö tää nyt tästä irti? Häh? Tosta toi... Kuuluis jotenkin aueta. Mutta sitten niinku... Tää oli sika tiukka. Tää on ollut mulla jonkun aikaa. Tää on Panasonic. Onks tässä joku nappula, mistä tätä pitää painaa? Häh? Mistä mun pitää painaa tätä?
Miten tää on mahdollista? Tuot se liikkuu, mutta tästä se ei liiku. Miksi? Mitähän tässä nyt ahdistaa? Täällä on muuten samanlainen poveri kuin tossa, mikä on paskana. Hei, meillä on toiveita vielä. Toivoa on elämässä vielä. No. Katsotaas, mitä tää tekee. Meni nätisti sisään. Lähti pyörimään. Onks tää muka oikeesti ehdomaan vuoden? Näettekö te? Missä täällä on stoppi? Tossa. Täällä on muuten puolinopeusvideo. Lähdetään kelaamaan. Kattokaa. Tää hidas on kelaus. Miksi sä lähdet kelaamaan sitä? Hei, kattokaa. Tää työntää. Tuleeko se nätisti ulos sieltä? Tuli. Tässä voi olla vaan tällaista pientä säätöä. Miksei tää kelaa? Lähteekö tää eteenpäin kelaa? Ihan ok, lähtee. Entäs taaksepäin? Kela. Tässä on varmaan vaan tehtävä pikkuinen puhdistus ja... Panasonicki! Panasonicki! Puolinopeus Nikam! Nyt mä kuulkaa saa aarteen löysin oikeesti ihmiset. Te ette tiedäkään miten iso aarre tää on. Tässä on näköjään erikseen kuulokkeille leveli. No toi nyt on ihan ollut monessa muussakin paikassa tää. Onks tää muuten sitten vielä kaikellisessa? Olisiko tää Super VHS? Nikami, Kermani, Sekami. Tää toistaa muuten kaikkia mahdollisia juttuja. Täällä on... Niin. Tää on komea peli, kuulkaas. Vetreilääs nyt tää laite käyttöön jossain kohtaa. Tänään ei kerkeä, tänään on lähetys. Nyt voitais ruveta lyömään muuten noita... Alkaa olla jo sen verran kylmät kohta. Mun piti jo laittaa näitä laitoksia kiinni. Mistähän mä löydän? Pitäisikö siirtää lähetys tänne? Ei oo toi näppis. Mulla pitäis näppäimistä olla jostain. Tohon koneeseen, mä en tiedä minne mä oon sen tunkenut. Jonnekin se on hävinnyt. Siellä lähti vakaa kuin kallio. Tällä soitetaan teille ihmiset ohjelmaa. Tää on hieno laite tää. Se muuten tulee korvaamaan ton. Tai ei toika mihinkään lähde, mutta... Siinä olisi yksi kasetti oottamassa muuten. Jos tää on ehjä, niin sillä mennään tää kasetti talteen.